Moikka! Ajattelin lukea teille yhden mun lempiluvun Tove Janssonin Taikatalvesta. Toinen luku. Noiduttu uimahuone. Meren puolella hieman lännempänä hyppeli pieni orava umpimähkään sinne tänne lumessa. Hän oli oikein pieni höpsy orava. Ajatuksissaan hän sanoi itseään aina oravaksi, jolla on kaunis häntä. Muuten hän ei ajatellut usein eikä pitkän aikaa. Hän pikemminkin tunnusteli ja nuuhki. Juuri nyt hän oli tuntenut, että patja hänen pesässään alkoi käydä liian kovaksi ja lähtenyt etsimään uutta. Silloin tällöin hän mumisi itsekseen. Patja, ettei olisi unohtanut, mitä oli etsimässä. Hän unohti niin helposti. Orava hyppeli ristiin rastiin, milloin puiden lomaan, milloin jäälle. Hän työnsi kuononsa lumeen ja mietti. Katsoi taivaalle, udisti päätään ja hyppeli jälleen eteenpäin. Lopulta hän tuli luolalle ja pistäytyi sinnekin, mutta jouduttua niin pitkälle hän ei enää jaksanut keskittyä, vaan unohti kokonaan patjan. Hän istuutui sen sijaan hännälleen ja alkoi ajatella, että häntä voisi sanoa myös oravaksi. Oravaksi, jolla on kauniit viikset. Huolan lattialle oviaukkoa peittävän kinoksen taakse oli levitetty olkia. Ja oljilla kökötti pahvilaatikko, jonka kannessa oli ilmaaukko. Ihmeellistä, sanoi orava hämmästyneenä. Tuota pahvilaatikkoa ei ollut täällä aikaisemmin. Tässä on varmasti jotakin vinossa. Tai sitten tämä on kokonaan väärä luola. Tai minä olen ehkä väärä orava. Mutta sitä ei oikein uskoisi. Hän näpersi laatikon kannesta kulman auki ja pisti päänsä sisään. Hänen kuononsa osui lämpimässä johonkin pehmeään ja mukavaan, ja hän muisti äkkiä patjansa. Pienillä terävillä hampaillaan hän puri reijän pehmeään aineeseen ja veti ulos villatukon. Hän kiskoi ulos tukon toisensa jälkeen, sai sylin täydeltä villaa ja kaivoi kiivaasti kaikilla 4 käpälällään. Hän oli hyvin tyytyväinen ja iloinen. Mutta äkkiä joku yritti purra oravaa käpälään. Hän vetäytyi salaman nopeasti ulos laatikosta ja epäröi hetken. Mutta päätti sitten olla enemmän utelias kuin peloissaan. Hetken kuluttua kannen reiästä työntyi vihainen pörrötukkainen pää. Oletko sinä aivan viisas, sanoi Pikkumyy. En ollenkaan usko, vastasi orava. Nyt sinä olet herättänyt minut, jatkoi Pikkumyy ankarasti. Ja syönyt minun makuupussini, mitä sinä oikein puuhaat? Mutta orava oli niin ällistynyt, että unohti jälleen patjan. Pikkumyy tuhahti ja tuli kokonaan ulos pahvilaatikosta. Hän laski kannen sisarensa päälle ja meni koettamaan lunta. Vai niin? Tältä se siis näyttää, hän sanoi. Kaikkea ne keksivät. Hän teki heti lumipallon ja heitti sillä tarkasti oravaa. Sitten Pikkumyy lähti luolasta ulos tarkastamaan talvea. Ensitöikseen hän liukastui jäisellä kalliolla ja mätkähti kipeästi istualleen. Vai niin, Pikkumyy sanoi uhkaavasti, vai sillä tavalla? Sitten hän tuli ajatelleeksi, miltä joku myy näyttää jalat taivasta kohti, ja nauroi itsekseen pitkän aikaa. Hän katsoi kalliota ja mietti. Sitten hän sanoi, ahaa,
ja lasketteli pepullaan koko korkean rinteen ylhäältä alas, hyppyrit ja kaikki, kauas kiiltävälle jäälle asti. Hän teki sen vielä 6 kertaa ja huomasi, että hänen vatsansa alkoi palella. Silloin pikkumyy meni takaisin luolaan ja kaatoi nukkuvan sisarensa ulos pahvilaatikosta. Myy ei tosin ollut koskaan nähnyt kelkkaa, mutta hänestä tuntui, että pahvilaatikoita saattoi käyttää jotenkin järkevästi. Mitä oravaan tulee? Hän istui metsässä ja katseli hajamielisenä puusta puuhun. Hän ei kautta häntänsä voinut muistaa, missä puussa hän asui ja mitä hän oikeastaan oli ollut ulkona etsimässä.